Huomenta, huomenta. Tää Central Plaza Hotellin huone 105 on vähän semmonen huone 105, niin tää ikkuna, kun ajattelee, että kuinka hyvin tästä näkee, niin tässä illalla tää oli auki. Se oli ihan mielenkiintoista katsoa, mut kyllä siinä vähän tunsi olevansa tarjottimella, kun mä menin laittaa timelapseja tähän ikkunalle, niin siellä joku muija rupee osoittelemaan mua, kun ei jos ihmistä ennen nähnyt. Mä ajattelin, että täällä siakka perkele rupee siellä minua osoittelemaan, että kyllä tässä saa ihan rauhassa, niin yö oli tää häähuntu tossa edessä. Mut joo, ihan hyvät näkymät, ei siinä kyllä, mut aika tarjottimella tuntee olevansa. Mut täällä on tämmöset sveitsiläiset lehmätuolet. On kyllä hyvät, mutta näistä luisuu pois lehmätuoleista. Pitää olla. Tuolta me nyt tultiin tuolta Central Plazasta ja lähdetään etsiä junaa tonne lentoasemalle. Ei me koti kuitenkaan vielä oikein raskita lähteä, vaan minä vien sitä, kyllä me osaa. Sitten lähdetään ajaa tuonne Lutsernin kylään tuolla fiesta, kun se oli. Joo. Joo. Kellot kumajaa kivasti, kun kello on sunnuntai-aamuna 10, niin varmaan ainakin 4.-5. kirkossa huudetaan nyt sit kelloa, kun alkaa messu. Taas kumisee tuolla pikkukadulla varmaan mukavasti. Niin nyt on maalaiset päässyt lentokentälle, että joo, se on sellaista. Ostettiin ihan luukulta tätiltä ostettiin liput, kun ei me niitten automaattienkaan välttämättä tulla toimeen, niin käytetään tällaisia saksankielisiä asiakaspalvelijoita. Mitäs mieltä olette junamatkailusta? Onko selvää kantaa? Eikö ole? Selvä. Mennään tänne. No niin, helvetinmoisen sekoilun jälkeen, kun ei meinaa löytyy kopasteeton mitä on ja maalaiset varsinkin, niin Alfa Romeo saatiin tämmönen. Ja se olisi tarjonnut meille yhtä vähän paremman väen autoa siinä, mutta laukku oli liian iso ja ihan oikeesti niin me varattiin Fiesta ja tuli Alfa Romeo ja se ukko on saanut meille yhden aika pikkasen Bramian auton, mutta meidän laukku on liian iso, että olisiko se ajatin melkein sen arvosta ollut, että laukku olisi heivattu helvettiin ja otettu se toinen vaihtoehto. Meinaa kohta ajetaan ohi ja siinä olisi maalaispoika ollut ihmeessään, kun yleensä Avanti on tottunut ajelemaan. Niin näytetään teille kohta. Ja nyt tullaan sit siihen kohti. Se meinas se ukko tosiaan meille semmonen joku latino äijähän se oli, niin ei nyt Maseratia ihan, mutta tommonen Jaguari. Ihan hyvin se olisi tonne se laukku mennyt. Tuolla olisi ollut ihan nice mennä, mutta nyt lähdetään Lutzer-nimiseen kylään tässä ja sinne ajaa sellaisen tunnin. Katsotaan mitä helskuttiin tästä vielä saadaan aikaisin. No niin, nyt ollaan ihan oikealla tiellä. Tuossa meinaa kävi silleen, että ajettiin vahingossa väärästä liittymästä. Veeti, maaseudun mies, pienten kylien äijä, niin aja tonne ja voi saatana, me oltiin takaisin siellä parkkihallissa. Tää on just tällaista, kun ei vaan aina toi polla sateelle. Mut nyt ollaan menossa Lutzernin kylään E41 tietä. Miltä tuntuu Roomeon alahva näin niin kuin ajomukavuus ja muuten? No ihan jees, en oo säätänyt en penkkiin peilejä, en mitään. Et ehkä tässä olisi vähän säätämistä vielä. Joo. Onhan Roomeo siis. Se on kuitenkin aina Alfa Romeo. Niin, pieni mukava ratti. En oo koskaan Alfa Romeo ajanut. Kymmeniä muita autoja kyllä, mutta... Joo, no jatka. Joo, takana päin on tunnelia, lalala, ja edessä päin on tunnelia, lalala.
Mahtavaa, tääkin varmaan 5 kilometriä pitkä. Kyllä se tossa tunneli edes luki, mut eipä tullut katsottua, mutta onhan tää tällainen aika merkittävän pituinen slerpa kuitenkin. No niin, nyt ruvetaan olemaan tässä, tai ollaankin Luzernin keskustassa ja ihan hienot lumihuiput näkyy. Ja täällä on komeaa vanhaa rakennuskantaa ja varsinkin tuolla vanhassa kaupungissa on sitten taas sitä 800 vuotta vanhaa rakennusta niin siinä joen vieressä. Oikein hieno näköinen kylä, eihän siitä mihinkään pääse. Moro moro lehmut. Teko sitä Milkaa ja Toblerona teette? Te ootte aika hemskutin jyrkässä rinteessä ja kivasti kilinöitte. Ootte vähän erinäköisiä kuin meidän lehmät. Järkyttävän kokoiset tissit. Kyllä tuolla pitäisi olla ainakin 60 litraa maitoa. Olemmeko jotenkin samannäköisiä lehmiä? Lehmät. Moi. Sulla on kyllä iso tuo. Tuo lehmänkieli on kuulemma hyvää ruokaa. Tuoti tänne vaan. Nämähän on oikein lutusia. Onpa se iso lehmä, vähän ehkä isompi kuin meidän. Moi. Moi, mikä sun nimi on? Saako sua koskettaa? Täältä tulee, mä haluun lehmää hipaista. Pelottava suuri otus. Se on todella iso eläin. En ole varmaan ikinä lehmää muuten ennen silittänyt. Tällästä. Laula. Laula. Kaverit. Sit on joku raadellu. Alppien hirmususi. Näy pyyhkinyt kyllä persettä. Sen huomaa. Täällä on tällaista vettä ja tommosia oikein kunnon alppitaloja ja linnaakin löytys. Tämmönen joku avoin puutarha. Sieltä näkyy nyt Luzern City. Shit. En tiedä missä kohti se vanha kaupunki. Se on varmaan jossain tuolla enemmän, mutta on lunta. Ja tuolla. Mikä sinulla on nyt? Se haluu tietysti häätää meidän. Nyt se lähti friendien luoton. Helvetin jyrkkiä mäki. Suomen lehmät ei varmaan pysyisi pystyssä, ne pyörisi alas. Nyt mua viedään linnasta linnaan. Nyt mua viedään linnasta linnaan. Joo. Täällä on tää hotelli, jos tämmönen linna. Tääkin on vähän spontaania tää meidän matkustus ihan näinkin, että mä kattelin taas joku pari viikkoa sitten yöllä, että mitäs siellä Sveitsissä on. Ja sit tommonen Luzerni, käydään siellä ja sitten äiti taas viikon alussa vastasi, että ei sinne kannata päiväksi mennä, että mennään yöksi. Kato tosta ku kiva hotelli. Sitten mä oon silleen, joo tosta tommonen linna, mennään sinne. Ja sitten pari päivää sitten, kun oltiin siellä kavereilla, niin ei sinne Luzerniin millään autolla suotta kannata. Ei kun junalla ei ole mitään järkeä lähteä. Sitten otetaan auto, niin voidaan jossain käydä maaseudulla ja vähän alpirinnettä raidailemassa. Niinpä me otettiin sitten autokin tossa muutama päivä sitten. Tää on hyvin tällaista spontaania, mutta näkymä on aika komea. Vanha kaupunki on siis tuolla ja järvi ja niin kuin näkyy, niin vanhoja taloja, linnaa on ja Alppia ja erittäin komia linna. Ei tästä mihinkään pääse. Varmasti hyvä hotellivalinta. Tuosta on vaan kilometri tuonne keskustaan. Täällä on sangen mielenkiintoista. Viinaa saisi ainakin ja täällä on jotain ylemmän väen muotokuvia. Nämä on muuten sitten aitoja, sen näkee jotenkin tuosta pinnasta, että aika linna voisi jopa. No herra jumala sun kanssa pää on vadilla. Tämä oli Raamatus itse asiassa yksi tarina, että joku sai pyytää mitä vaan. Se oliko se jonkun Johannes Paavalin pää, kun se sitten pyysi vadilla jotain tämmöistä. Mitä niitä nyt sitten onkaan noita juttuja. Siellä olisi varmaan ravintelia ja kivan näköiset terassit. Tuolla varmaan aamukahvejuontihan miellyttävä harrastustoiminta. Ne on vanha kaupunki ja Kappelbrücken torni on tuolla keskellä. Mutta kyllä lehmut on hienoja. Täällä Luzernin kylällä on jotain, joku tapahtuma mitä ilmeisemmin.
joku Sveitsin torvisoittokunta riehumassa täällä tien kesällä. Joku maratoni meneillään. Täällä ei vaan tässä kylässä ruokaa meinaa saada, vaikka täällä on nyt paljonkin porukkaa, niin ei jumalauta mikään paikka meinaa olla auki. Mutta täällä on hei, Alppitorvet. Onkohan tää joku isokin maraton tapahtuma? Siinä olisi kato, joku kirkko, missä meidän pitää ehdottomasti käydä sitten jossain kohtaa. Soittakaa nyt jotain lisää. Ruokaa, kun ei ole ravinteli auki, vaikka kylässä on iso tapahtuma, mutta ruokaa ei saa ravintolasta. Täällä on suklaata taas joka lähtö kerta kaikkea. Kakkuu, samanmuotoinen kuin se kuuluisa torni. Tämmöstä mantelisuklaa kakkua. Täällä on pippalot nyt loppu. Ei enää torve soi, vaan ne purkaa. Nyt lähdetään tonne vuorelle pilatukselle.